bells and bows and happy paper. 핀란드 헬싱키에 위치한 오랜 전통의 레스토랑 두브로브니크. Tell her that it came from me. Saako olla aperitiiviä? Ei, kiitos. Ovimestari, kokki saa taas kohtauksen. 알코올 중독자 주방장이 난동을 부리고 도어맨 멜라틴이 제압하려 했지만 칼에 오른손을 베이게 되고 소속 웨이터 일로나가 상황을 정리하게 되었죠. Takaisin töihin. Jokainen. Muuten se ei parane kunnolla ja koko käsi saattaa kuoleentua. Menen valomerkin jälkeen. Menet heti. 레스토랑의 모든 운영은 그녀의 손을 거쳐갔고 오늘의 일과도 이렇게 마무리됩니다. 일로나는 퇴근한 뒤에 트램을 타게 되는데 그녀의 남편 라우리는 트램 기관사로 일하고 있었죠. 갑자기 라우리는 일로나의 눈을 가리고 Mitäs pidät? Ennen täytyy aina nousta ylös. Siinä on väritkin. Osamaksulla vai? Kirjahyllykin on vielä maksamatta. Kyllä niistä selvitään. 4 vuotta. 그래도 맞벌이였기에 큰 걱정 없이 넘어가게 됩니다. Minä menen nyt. Hyvä. 이렇게 평범한 날들이 이어지던 중 뜻밖의 사건이 일어나게 되는데 Mitäs nyt? Tulee irtisanomisia. Yhtiötämme saneerataan, linjoja vähennetään, joudumme irtisanomaan 4 miestä. 회사는 카드 뽑기로 해고 대상자를 선별하고 라우리는 터무니없이 작은 숫자를 뽑아버리고 말았죠. 3 tikkiä. Paljon. 100 lääkäri, 50 taksi. Sietämätöntä roskaa. Täpäkät tiskiä äkkiä. Ettehän te edes maksanut. 해고당한 라우리는 큰 상처를 받았습니다. Muka komedia kertaakaan ei naurattanut. Se on sentään sun sisko. Sain potkut kuukausi sitten. Työt loppuivat tänään. Mutta minkä takia? Useimmat linjat eivät kannata. Sun täytyy hakea työttömyyskorvausta. Mä saan kyllä uuden paikan, minulla on suhteita. Onnea matkaan. Ammattimies ei onnea tarvitse. Onneksi olet vielä nuori. En vielä 50kään sydänkäpyseni. 하지만 그날 밤 라우리는 많지 않게 쓰러져 버립니다. Täytyy mennä. Hyvää työpäivää. 소련의 붕괴 이후 주요 교역국이었던 핀란드는 심각한 경제 위기를 겪게 되고 그 여파는 레스토랑까지 덮치게 됩니다. Anteeksi, mutta emme ole vielä auki. Hakekaa johtaja. Meillä on sovittu tapaaminen. Siellä on joitakin miehiä, jotka kysyvät teitä. Pyydä heidät sisään. 은행은 레스토랑의 대출금을 갑자기 회수하려 했고 높은 이자율을 요구하며 사장에게 매각을 유도했습니다. 38 vuotta avajaisista. Olen hoitanut asioita huonosti. Olisi pitänyt uudistua. Pyytäkää henkilökunta koolle huomiseksi. Puhun heille itse. Puolia. En saanut unta. Keitänkö teetä? Kahvia. 결국 일로나마저 실직의 아픔을 겪게 되었죠. Irtisanomisajan palkka maksetaan tileille viikon kuluessa. Entä uusi omistaja? Ketju tuo oman henkilökuntansa. En tiedä, mitä he tästä tekevät.
그렇게 드보로브니크의 마지막 영업날이 되었고 Sitten seuraa kylmyys unhoituu. Kauan kauan yksin odottaa sai. 레스토랑의 식구들은 허무한 마지막에 슬퍼하고 있었죠. Rakkaani vei, haaveemme luo vaalistuneet. Kiitos kaikesta, Ilona. Näkemiin, johtaja. Aloitin tiskarina, sitten keittiöapulaisena ja tarjoilijana ennen kuin pääsin hovimestariksi. Ollakseni rehellinen tarjoilijaksi alat olla jo vanhaa. Olen 38. Kortistoon ja odotan. Dubrovnik ei ole mikään suositus. Ei mitään. Ala mennä. Suoraan ovea vastapäätä. Työnhakijaksi. Olen hovimestari. Ottakaa jonotusnumero ovelta. Täyttäkää tämä kaavake ja odottakaa vuoroa. 그때 라우리도 일자리를 얻기 위해 버스 회사를 방문하고 오랜만에 좋은 소식이 들려왔습니다. Olet sittenkin juonut. Vain lasillisen. Sain töitä. Pääsin bussikuskiksi. Turistimatkoja Pietariin ja takaisin. Aamulla on vain muodollinen lääkärin tarkastus ja sitten ei kun menoksi. 다음 날 일로나는 남편의 첫 출근을 위해 옷을 다리고 도시락을 준비했죠. 그렇게 라우리는 웃으며 출근하는데 집에 남은 일로나는 왠지 모를 서글픈 마음이 들었습니다. 그런데 갑자기 라우리가 돌아오고 En läpäissyt lääkärin tarkastusta. Toinen korva on melkein kuuro. Sattuiko? Ei. 4 nakkia. Kiitos. Ilona, Kas vain melarttiin. tulkaa lasilliselle. Join epähuomassa yli varojeni. Portiereja ei tarvita enää missään. Ei edes ovimiehiä. Tavat ovat rappiolla. 멜라틴도 똑같이 실업자 신세였고 일로나는 장단을 맞춰주려다 과음을 하게 되었죠. 다음날 라우리는 해고 통지서를 찢어버리고 Jos et täytä noita, et saa korvausta. Enkä haluakaan. Kukas vuokran maksaa? Myyn vaikka auton. 일로나는 신문에서 일자리를 찾아보게 되고 새벽부터 직업소개소를 찾아갑니다. Koponen, Ilona. Mitä te osaatte? Olen hovimestari. Tässä on työtodistuksia. Joo, antaa olla. Kyllä minä uskon. Mutta jos tiskaaminen kiinnostaa, niin... Kaikki kiinnostaa. 하지만 그 일조차 선수금이 필요했죠. Sitten 500. Mikä? Minulla ei ole niin paljon mukanani, mutta voin hankkia. Te saatte puoli tuntia. Nostaisin kaikki. 결국 일자리를 얻기 위해 적금까지 해약하고 소개받은 음식점을 찾아가는데 Tarvitsette tiskaria. 4 lähetettiin. Mä tarvitsen yhtä paljon kokkia ja myyjää, jonkinlaista yleiskonetta. Osaatko kokata? Olen käynyt ravintolakoulun. 40 tunti huomisesta lähtien. Mikä tämä on? Verokortti. 이렇게 일로나는 취업에 성공하게 됩니다. Ei se mikään hieno paikka ole.
Millainen kokki siellä on? Minä olen kokki. Sielläkin. Se on ihan surkea räkälä. Mutta tasoa voisi kyllä nostaa. Minulla on ideoita. Havaijilleike. Tuodaan pöytään. Makkarapannu. Havaijilleike ja makkarapannu. Pieni kalja. Lajunen. 알코올 중독 주방장은 여전히 실업자 신세였죠. Ja hakea sitten toisen paikan. Hakematta jäi. En edes yrittänyt. 그의 알코올 중독은 더욱 심각해진 것처럼 보였습니다. Eihän näillä käsillä tehdä edes enää vispipuuroa. 사장은 마칠 때쯤 나타나서 현금만 챙겨갔는데 그는 가게에 대한 관심이 없어 보였습니다. 그러던 어느 날 사건이 발생하는데 Sinä et tiedä mitään, et varsinkaan missä asun. Pidät turpasi tukossa tai tapan. Verovirastosta. Tarkastus. Istukaa. Olkaa hyvä. Kauanko olette työskennellyt täällä? 1,5 kuukautta. Ettekä maksa veroa. 사장은 일로나의 세금 문제를 전혀 신고하지 않았고 일로나는 급여도 받지 못한 채 또다시 실업자가 되고 말았죠. 화가 난 라우리는 Tulin tapaamaan Forsströmiä. 아내의 급여를 받기 위해 사장을 찾아가는데 Tulin hakemaan vaimoni palkkoja. Ja laita rahat. Nyt ala laputtaa. Otan rahat heti. Missä sinä olet? Odota siellä, tulen viikon päästä. Sisään. Voit tehdä laskun valmiiksi, lähden huomenna. Menen lopettamaan henkivakuutuksen, niin siitä pitäisi irrota muutama tonni. Onko talossa eristysnauhaa? 그렇게 집으로 돌아온 라우리의 눈앞엔 충격적인 광경이 펼쳐져 있었습니다. Missä sä oot ollut helvetin hampuusi? Missä Ilona on? Niin tiedänkin. Vaikka tuskin saat anteeksi. 하지만 그녀는 라우리의 구두부터 수선을 맡기고 Kollega hoitaa nämä hetkessä. 수선집에 취직한 멜라티는 Me emme voi jatkaa enää tähän malliin. Meidän täytyy päästä takaisin ravintolahommiin. 함께 레스토랑을 차리자고 제안하죠. Niitä on muutenkin liikaa. Ei kunnollisia. Millä rahalla sellainen maksaa? Haet pankista lainaa. Perustetaan vaan. 이때부터 일로나는 구체적인 사업 계획을 구상하는데 Se on mahdollista. 침울해 있던 라우리도 그녀의 사업을 지원하기로 합니다. Paljonko? 6 tonnia. 12. 8. Hyvä on. Mä näyttää kyllä toimivalta, mutta teiltä puuttuu oma pääoma. Sitähän on 20%. Loput saan, kun mieheni sisar myy yksiönsä ja muuttaa meille. Mutta minulla on takaaja. Hänellä on vakituinen työpaikka ja hän suostuu takaamaan koko lainasumman. Minä olen suutari. Pikasuutari. 하지만 은행은 단칼에 거절했고 라우리는 아내의 꿈을 이뤄주고 싶었죠. En minä enää muutakaan keksi. Entä jos se ei onnistu? Häviät. Odota tässä. 절실했던 그들의 마지막 방법은 바로 도박이었습니다. Miten kävi? Hävisin. Kaikki. Saimme häädön. Talo saneerataan ja myydään. Kauanko viivyt? Voi mennä myöhään. Sen jälkeen kävin ammattikoulun parturi-kampaamolinjan. Katsotaan nyt viikko ensin, ikään kuin koeajalla. Fru Sjöholm, välkommen pitkästä aikaa. Ilona. Päivääjohtaja. Tätä emme ole vielä kokeilleet. Tilataanko? 우연히 마주친 사장님은 무료한 시간을 보내고 있었고 Hauskaa, että näin tapasin. 일로나의 실력을 높이 사고 있었죠. Menetin Dubrovnikin. Ajattelin, että se siitä.
Eihän terve ihminen itsestään kuole. No niin, palataan asiaan. Minä sijoitan pääoman. Ostat minut ulos muutamassa vuodessa. Entä jos epäonnistun? Päinvastoin. Saa vielä voittoa. 일로나의 계획은 다시 시작되고 라우리와 멜라티는 노숙자로 살고 있는 주방장을 찾아가서 재활센터에 입소시킵니다. Ajattelin, että kateenkorva. Mutta haluan myös edullisen lounaan. Tuli sinulle nämä. Muuta Dubrovnikista ei jäänytkään jäljelle. Mennäänkö tänne? Ei mennä. Se on liian kallis. Rouva siellä. Hyvältä näyttää. Ravintolalta. Entä jos kukaan ei tule? Lounasaika on kohta ohi. Ehkä huomenna. Puhafilettä ja 2 olutta, kiitos. Suosittelen kateenkorvaa. Koskenkorvaa pullo. Jaha. Helsingin työväenpainijoista haluaisivat pöydän illaksi. Sano, että voivat tulla. Voitte tulla. En tiennyt mitä sain, kun tanssiin sinut hain. Sä hiljaa naurat vaan, muut kääntyy katsomaan. Kauas pilvet karkaavat, niin minäkin. 96년작 어둠이 거치고는 아키 카오리스 마키 감독의 특색이 잘 나타나 있는 작품입니다. 노동자들의 애환과 비극을 그리면서도 마지막에는 작은 희망을 남기며 마무리되죠. 마치 힘든 삶을 살아가는 우리들에게 이 정도 희망쯤은 괜찮잖아 하면서 따뜻하게 말을 걸어오는 듯한 영화였습니다. 특유의 건조한 유머, 정지된 듯한 영상미, 그리고 사람 냄새 진하게 묻어나는 이야기들, 이런 요소들이 아키 감독의 영화를 계속 찾아보게 만드는 매력이 아닐까 싶습니다. 구독자 여러분들의 일상에도 작은 희망들이 가득하길 바라며 저는 다음 영상으로 찾아뵙겠습니다. 영화 어둠은 거치고였습니다.